Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat, vähän kevennyksenä, mutta ihan sinänsäkin vakavaa asiaa. Eli jos puhutaan nyt tässä pyöristä, polkupyöristä ja vastaavista muista, siinä menee stuupat ja moottoripyörät, kevyt moottoripyörät ja muut vähän samaan syssyyn. Mutta joka tapauksessa, niin 1970-luvulla pyörän tärkein ominaisuus oli vaihteet. 1980-luvulla pyörän tärkein ominaisuus oli valot. 1990-luvun pyörän tärkein ominaisuus oli alumiinirunko. 2000-luvun pyörän tärkein ominaisuus oli levyjarrut. 2010-luvulla pyörän tärkein ominaisuus oli kevyt paino. Muistatte tämän? 2010 oli siis tämä kevyt paino luvulla. 2020-luvulla pyörän tärkein ominaisuus on joka suuntaan kuvaavat kamerat, jotta saataisiin sosiaaliseen mediaan mahdollisimman paljon kuvia siitä, jos joku muu töttöilee liikenteessä ja voidaan sitten porukalla paheksua. Eli tämä sosiaalisen median luoma halu saada materiaalia, jotka hätkähdyttää ja josta voidaan sitten niin kuin saada katsojia. Se on ihan totta, että nämä kamerat paljastavat hyvinkin vastuutonta käytöstä siellä liikenteessä. Mutta se, että tämä kysymys siitä, että saataisiin liikenteeseen oikeasti niitä asennemuutoksia, niin se on se avainkysymys. Nyt myös poliisi kertoi, että viime vuonna, oliko se 43, joista 36 oli liikenteessä, oli näitä nuorien menehtymisiä. Ja näissä nuorten menehtymisissä oli kysymys siis monesti se, että autolla ajettiin tai jollain muulla välineellä, aivan hirveätä ylinopeutta, jolloin se auto vastaava karkasi sen nuoren henkilön hallinnasta. Saatettiin ajaa esimerkiksi mutkaan, jossa on 50 kilometrin rajoitus, niin yli 100. Ja sitten se auto ei enää pysy hallinnassa. Eli kun liikennekuolemat ovat selvästi ylipäänsä Suomessa vähentyneet ja liikenneturvallisuus monella tapaa kasvanut, niin samaan aikaan näiden nuorten kohdalla tilanne on mennyt päinvastaiseen suuntaan. Eli nämä on niitä vakavia kysymyksiä. Miten me saisimme nuorten liikennekäyttäytymisen, sanotaanko semmoiseksi turvallisemmaksi? Miten saataisiin poistettua tämmöinen valtava hurjastelu, jota tietysti jokainen varmaan nuorena on jollain lailla mopopoikana tai mopotyttönä tai jonakin. Se on ihmisen joku semmoinen luontainen halu vähän kokeilla, että mennään vähän kovempaa ja rikotaan jotain sääntöjä. Mutta tämä on hyvin vaarallista, erityisesti sitten kun on koulujen edustalla, kun siellä paljon lapsia liikkuu, niin jos siellä hurjastellaan. Ja poliisi on luvannut, että he tutkivat näitä ja tekevät ratsioita välillä, jossa siis tutkitaan esimerkiksi mopoja, kun on viritetty, että ne menee moottoripyörän vauhtia ja kaikkea tällaista. Mutta se, että meillä on siis nuorison kohdalla se vakava ongelma, että jos ne nuorena jo tekevät jotakin sellaista, mitä nuorena oppii sen vanhana taitaa, eli toisaalta rikkovat näitä liikennesääntöjä häikäilemättömästi, niin kyllähän siinä riskit kasvavat. Eli tämä riittyy tähän kulttuurimuutokseen, kulttuurimarksilaisuuteen, että kun yritetään rikkoa kulttuurin perinteisiä arvoja, joka on tietysti, että noudatetaan liikennesääntöjä. Sitä vartenhan ne on olemassa, että niitä noudatetaan. Ja ne on tarkoitettu yleiseksi turvallisuudeksi. Nyt kun ihmiset tekevät ja rikkovat näitä, niin kyllä se lisää turvattomuutta
Ja ajatelkaa, miten turvaton sinä olet, jos siellä on rattijuoppo, huumeiden vallassa oleva ihminen. Ja vaikka sinä ajaisit kuinka hyvin ja turvallisesti ja noudattaisit kaikkia liikennesääntöjä, niin sinä ja sinun perheenjäsesi voivat kuolla, joutua hirveän onnettomuuteen sen takia, että joku ei välitä. Eli meillä varmasti pitäisi olla jotakin sellaista keinoa kehittää sitä, että nämä nuoret saataisiin vastuuseen. Se ei vaan semmoinen puhuminen riitä. Ja sitten kun tämä on tämä, että alle 15-vuotiaasta ei voida laittaa vankilaan eikä antaa oikeita tuomioita, niin kyllä tässä on nyt se, että jos nämä oppivat juuri siinä 13-14, kyllä ihan silloin vielä ymmärtää todellisuudessa asiat. Vaikka ne aivot onkin kehittymässä, niin kyllä sen verran ymmärtää, että jos tekee ihan väärin ja sanotaan, että tämä on väärin, niin kyllä sen pitää ymmärtää, että se on väärin. Niin kyllä tämä liittyy siihen, että meidän pitäisi saada tämä rangaistavaksi, tämä alle 15-vuotiaan, siis aina silloin, kun se ohittaa jonkun tietyn törkeysasteen. Eli että on kysymys vakavasta liikenteen vaarantamista jostain muusta. Mutta meillä pitäisi olla sitten näille nuorille rikoksen tekijöille sellainen järjestelmä, ei vain joku sairaala tai tämmöinen perhekoti tai joku muu vastaava tai laitos, vaan ihan sellainen paikka, johonka he eivät pääsisi näiden ammattirikollisten kanssa, eli tavallinen vankila, vaan pitäisi olla tämmöinen joku nuorisovankila kaltainen systeemi, jossa siis ihan oikeasti pyrittäisiin muuttamaan heidän asenteitaan, ja siellä pitäisi olla psykologia palkata, koska se palkitsisi yhteiskunnassa, se säästäisi monelta rikokselta, monelta onnettomuudelta, kun nämä ihmiset saataisiin ymmärtämään, miten pitäisi yhteiskunnassa toimia. Kaikki ei tule ymmärtämään, missään yhteiskunnassa ei ole ihmisiä, ei ole puutu sellaisia ihmisiä, jotka rikkovat sen yhteiskunnan sääntöjä, pelisääntöjä. Mutta kun tämä on juuri tämä, että vanhastaan meilläkin, niin nämä ihmisryhmät, jotka on esimerkiksi vihervasemmistossa, on tämmöinen muhii tämmöinen ajatus, että rikotaan sääntöjä, ollaan vastaan sitä, mitä sitten yhteiskunta edustaa. Ja se on aika outoa, kun he sitten itsekin pääsevät sinne yhteiskunnan johtopaikoille, niin he tavallaan myyränä nakertavat sitä omaakin uskottavuuttaan ja yhteiskunnan uskottavuutta. Tämähän oli mielenkiintoinen, että Sanna Marinkin sanoi, ja siellä hallituksessa moni muukin sanoi silloin, että tämä oli onni siinä mielessä, että SDP ja vihervasemmisto oli hallituksessa, kun oli nämä koronarajoitukset ja muut. Eli nämä, jos se olisi ollut oikeistohallitus, niin vihreät, vasemmistoliitot ja SDPn kannattajat olisi ollut potentiaalisia protestoimaan kaikkia NATOa vastaan, koronarajoituksia vastaan, kaikkea vastaan. Mutta kun he olivat siellä hallituksessa, niin heidän kannattajansa mukisematta mielivät sen, mitä he sanovat. Eli vihervasemmistossa on käynyt se, että itsenäinen ajattelu ilmeisesti on kadonnut aika lailla, ja nämä johtajat johtavat, sitähän tämä Sanna Kulttikin osoitti, ja nyt on vaan vaikea löytää vihervasemmistosta mitään oikein järkevää kulttijohtaja. Nyt Li Anderssonia yritetään epätoivoisesti tehdä sitä. Mutta se on mielenkiintoista, että kun näitä tenttejä on ja niitä on sitten arvioitu eri raatien, niin yritetty Li Anderssonista saada pikkusen niin kuin eroa, mutta heti kakkosena on ollut Riikka Purra näissä tenteissä. Eli tämä vaan kertoo sitä, että tämä Riikka Purran vastuullisuushomma. Ollaan nyt ihan mitä mieltä perussuomalaisista tai ihmisenä Riikka Purrasta, hänen taustastaan, mistä tahansa, niin kyllähän se täytyy sanoa, että ihmeen hyvin
hän on tuota valtiovarainministerin tehtävää hoitanut. Ja se on outoa, että hän todella paneutuu näihin asioihin, kun poliitikot eivät juuri, ne antaa virkamiehille kaiken tehtävän ja itse vaan siellä niin kuin edustavat. Niin Riikka Purra on tämmöinen erikoinen persona, tosin Jussi Halla-aho on vähän samanlainen, mutta Riikka Purra on myöskin sellainen, että hän paneutuu talouslukuihin erittäin hyvin. Ja sen takia häntä kannattaa kuunnella ja ottaa vakavasti. Riikka Purra voisi kuulua mihin tahansa puolueeseen ja olla siellä puolueessa erinomainen talouden asioiden hoitaja. Ja tämä on poikkeuksellista. Suomessa niin kuin Saarikko on aivan nolla talousasioissa ja se näkyy sitten siellä, mitä saatiin aikaan. Ja sen takia Riikka Purra on saanut myöskin kokoomuksessa arvostusta, koska kokoomuksessa on ollut aina paljon talousosaamista ja kokoomuslaiset, se näkee pääministeri Orposta, että hän on niin kuin ruvennut arvostamaan Riikka Purraa, se näkee joka puolella. Ja kun vihervasemmisto hyökkää Riikka Purraa vastaan ja perussuomalaisia vastaan, niin Orpo ei vaan vastaa muodollisesti, ettei hän ei tämmöistä äärilaitaa ole, vaan se perustuu hänen kokemukseensa. Hän on huomannut, että ei, tämä Riikka Purran johtamat perussuomalaiset ovat asialinjalla, eivätkä jotain ääriradikaaleja. Tietysti pitää muistaa, että siinä on aina se, että joku joutuu sopeutumaan johonkin, niin joutuu sitten tekemään kompromissia omien aatteittensa kanssa, mutta niin kaikki puolueet tekevät. Että se on ihan totta, että kaikki puolueet joutuvat luopumaan niistä kunnianhimoisimmista tavoitteistaan. Ja teidän täytyy nyt muistaa, että tuo media, se yrittää keksiä kaikkea sellaista. Kokoomusta se kuitenkaan, vaikka Antti Lindman hyökkää näin poispäin, niin kokoomusta nämä media ei nyt ihan halua mitenkään maan rakoon. Siitähän tämä Stubbin ja hänen vaimonsa ihailu johtuu. Eihän meillä nyt tämmöistä ihailua, siis Sauli Niinistön vaimon kohdallahan tyylikkäisiin vaatteihin kiinni, mutta se oli semmoista maltillista, eikä siitä niin kuin yritetty tehdä mitään tämmöistä kulttia tästä hommasta. Ja Sauli Niinistön puheita, siis tämmöisiä asiajuttuja tuotiin esille, eikä jotain, oliko kravatti vinossa. No se ilmeisesti ei myöskään Sauli Niinistöllä ollut, eli hän huolehti tuosta ulkonäöstään ja kravaateistaan, että niistä ei tullut turhaa huomion keskipistettä. Mutta siis asiakeskeistä on mun ymmärrykseni aikaisemmin ollut presidenttitoiminta hyvin pitkälti. Jopa Tarja Halosenkin aikana niin asiakysymyksiä ei mietitty, onko Tarja Halosella minkälaisia meikkejä tai korkokenkiä tai hameita tai jotain muuta. Eli tämä tilanne nyt on mennyt sellaiseksi, että ne asiakysymyksiä ei uskalleta käsitellä, koska asiakysymyksiä näyttää nyt siltä, että Riikka Purra ja valtiovarainministeri ja ministeriö on homma hanskassa. He todellakin pystyvät esittämään todellisia lukuja, joita sitten myöskin taloustieteilijät tukevat. Toivottavasti me saamme nyt semmoista realistista asioita aikaan. Se on, että varmaan ne, jotka minkä tahansa puolueeseen kuuluvat, niin todellisuudessa aina pettyvät siitä, kun joku pääsee hallitukseen, koska siellä tosiaan pitää tehdä kompromissia. Mutta toisaalta, jos ei ole hallituksessa, ei pysty tekemään edes niitä muutoksia vähäisimmissäkään määrin, mitä haluaa. Ja sitten kun ollaan hallituksessa, niin se kannatus on koko ajan vaarassa jonkun verran pudota, koska joudutaan, varsinkin silloin, jos joudutaan tekemään ikäviä päätöksiä. Helppohan se oli tämä edellisen hallituksen, vaikka siis siellä romahti tuon vasemmistoliiton ja vihreiden kannatus. Siis todellisuudessahan SDP:n Sanna Marin harhautti vasemmistoliittoa ja vihreitä, eli toisin sanoen tuon
SDPn kannatuslukemat olisivat olleet paljon huonommat kuin mitä ne sitten siellä vaalissa oli, jos ei tätä harhautusta olisi tehty, että Sanna Marin pääsee jatkamaan hallituksen pääministerinä, kun kaikki äänet keskitetään SDP:lle. Joka tapauksessa niin tilanne on se, että tässä oli tärkeää olisi tämän Suomen etu. Ihan sama, mitkä puolueet muodostaa hallituksen tai opposition, tärkeää on, että tehdään taloudellisesti järkeviä päätöksiä ja muutenkin järkeviä päätöksiä. Sellaisia, joista Suomen kansalle on hyötyä. Kiitos teille. Jäädäänpä miettimään. Ukkonen tuolla jyrisee varmaan, joka puolella Suomea tällaista koetaan. Ja olisi aika jyrähdellä vähän tälle SDP:n järjettömälle tosiaan budjettiehdotuksellekin. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa, näyttäkää yläpeukkua, jos tykkäsitte. Ja levittäkää tätäkin videota, koska nyt on aika pysähtyä miettimään tosiasioita, taloudellisia tosiasioita. Ihan sama, mihinkä puolueeseen kukin kuuluu, niin tosiasiat pitäisi olla tosiasioita. Kiitos teille ja kaikkia hyvää kesän jatkoa. Hei hei!